Liittojen maalilla aloittaa tänään 19-vuotias Emil Varmi. Tällä kaudella peli tuossa 9 ottelua, torjuntaprosentti 93,61 ja 1-0 peli tuossa mestisdebyytissä. Ja on tällä hetkellä torjuntatilaston ykkönen. Pelat myös peli kanssin A-nuorissa tällä kaudella 4 ottelua. Ja Larmihan valittiin myös alle 19-vuotiaiden maajoukkueeseen Tsekin turnaukseen. Jakko Vantaan maalilla aloittaa 21-vuotias Lassi Yrjölä, Ilveksen kasvattaja. Tällä kaudella Kiekko Vantaassa 6 ottelua, torjuntaprosentti 90,56. Yrjölä hakki kesällä paikkaa Tampereen Ilveksen liigajoukkueesta, ei kuitenkaan saanut sopimusta. Jakko Vantaa kiinnitti Ilves kasvatin ja se on ollut erinomainen kiinnitys, nimittäin Yrjölä on pelannut tällä kaudella varsin vakuuttavasti. Tuosta ylivoimamaalia pelitat on onnistunut tällä kaudella tekemään. Nyt on Elimäen paikka, Elimäkin pääsee siitä 1000 taalan tontilta kokeilemaan, mutta Lassi Yrjölältä mainio pelastus. Ne pelaa viivaan Väinölä. Väinölä vierustaan Koponen Elimäki. Elimäki takaisin viivaan, Väinölä laukoo ja Lampokiakko maali! Pelitat siirtyy ottelussa 1-0 johtoa, Ville Väinölä laukoo viivalta ja siellä elähtää. Pelitat 1-0 edelleen juuri kun Kiekko Vantaa rangaistus loppuu. 19-vuotias pelikans kasvatti Ville Väinölä, iskee tämän kauden toisen täysosumansa. Ja se on Väinölälle nyt sitten kauden kolmas tehopiste. Jere Lainen laukaus lähtee, plexit paukkuvat, Juutinen. Korjataan sen verran, että pelitoilla on nyt sekaikentallinen jäällä. Siellä on Elimäen kentallinen Peltosella ja Westerlundilla täydennettynä, kun Freeman iskee Kiekko maaliin. Ja selostajakaan ei pysy yhtään mukana. Sen verran nopealla tahdilla Kiekko Vantaa siitä iskee. Jere Laine maalintekijänä. Ja Kiekko Vantaa tasoittaa pelin 1-1 maalintekijänä. 25-vuotias Jere Laine, joka katkaisee nyt viiden ottelun maalittoman putken, joten tärkeä maali, tärkeä onnistuminen Kerava Shakersin kasvatille, jolle nyt tämän kauden 10. tehopiste. Freeman pitää kiekkoa, Luotsalainen vetää Freemanin nurin ja rangaistusta ei tule. Niemi maa kamppailee. Hiltunen nappaa kiekon heinolalaisille, sitten Jere Laineen taklaus ja tästä sitten rangaistus. Jere Laine lähtee jäähyaitioon. Ja sitten seurataan mikä on tilanne. Katsotaan tämä tilanne vielä uusintana. Siitä Jere Laineen taklaus ja se tulee pahasti sinne. Sitten taitaa olla Joona Hiltunen, joka sieltä tämän taklauksen saa pahanäköisesti. Koponen takaisin Elimäelle, Elimäki tekee peliä, pelaa sitten viivaan Silperille, Silper Ojakko kasvatti laukoon, Yrjölä torjuu Kiekko aina sinne maaliin ja pelitat siirtyy 2-1 tässä kamppailussa johtoon. Christian Silper laukoo viivalta ja Lassi Yrjölä pomputtaa Kiekon verkon perukoille ja pelitat 2-1 edelleen maalintekijänä viime kauden Mestiksen puolustajien pistepörssin kolmonen Christian Silfer. Silferille tämän kauden 6. maali. Ja Silfer on pelittojen paras maalintekijä tämän kauden osalta. Ja 24-vuotias HJK kasvatti. On vahvassa iskussa tälläkin kaudella. Taakse Väinölän laukaus. Ja komantaa kahdella yhtä vastaan Aleks Järvinen. Niko Freeman on mukana. Freeman saa syötön aloitusopi Järvinen. Järvinen on Mielosen paikka, mutta ei onnistu Mielonen siitä iskemään. Kiekkoa maali loi paidoilla. Loistava hyökkäys jälleen JMF-ketjulta, mutta ei onnistu Teemu Mielonen naulaamaan tämän kauden 3. täysosumansa. Erinomainen hyökkäys. Järvinen petaa siihen Freemanille. Freeman saa vaikean syötön haltuun. Syöttö tulee hieman eteen. Koponen. Laukaus lähtee. Lehtinen peittää erinomaisesti. Roihu taistelee. Joo, Lehtinen lähettää Valtteri Heikkilä liikkeelle. Heikkilä läpi ajossa. Mitä tekee Heikkilä? Heikkilä harjoittelee ja Varmi ottaa ilmiömäisen kilpitorjunnan. Valtteri Heikkilä
pääsee siitä läpiajoon, mutta ei onnistu tällä kertaa. 21-vuotias Haukko kasvatti iskemään siitä viidettä maaliaan tälle kaudelle. Minuutti 4 sekuntia, kolmatta erää jäljellä. Pelität johtaa 2-1. Jere Laine tulee oikeaan laitaan sisään. Laine laukoo, Laremi torjuu kiekko kilvellään kulmaukseen. Muunpäri puolevaihto, Uusivirta laukoo, pleksit paukkuvat. Pääsi Yri lähtee maalinta pois. 6-5 vastaan kiekko vantaa hakeen tasoitusta. Valtteri Heikkilä. Heikkilä pelintekijä paikalla hakee keskustaan. Jatkaajaa ei ole. Muunpäri viivaan. Uusivirta pakki. Muunpäri Heikkilä. Heikkilä hakee syöttöpaikkaa, pelaa viivaan, hyvällä lähtee kyllä siihen Muunpärille. Muunpäri pelaa ensimmäistä pelaajan päin, Viljanen. Nyt on Viljasella paikka ratkaista, ei lähde pääse laukomaan kuitenkaan tilanteessa. Häkkinen nostaa kiekko päätyy, 21 sekuntia. Kiekko Vantala aikaa tasoittaa. Lasse Uusivirta, avaus Mieloselle, Mielonen taikoo viivaan, Uusivirta ei onnistu pitämään kiekkoa hyökkäysalueella, 8 sekuntia. Kolmatta erää jäljellä. Pelitato nappaa tästä 3 pistettä. Se ottaa arvokkaat 3 pistettä Trio Arenalta. Maalein 1-2. Emil Larmi on suuri sankari jälleen kerran. Ja pelitoille maukas vierasvoitto. Lukemin 1-2. Ja Pelitat palaa voittojen tielle. Kiekko vaan tälle puolestaan. 3. peräkkäinen tappio, mutta Lohipaidolta erinomainen kiekkoottelu, Pelitoilta erinomainen kiekkoottelu. Tänään nähtiin vauhdikas kiekkoilta kaiken kaikkiaan. Pelitat on tänään maalin verran parempi.